come shake your body baby, do that conga. No terve ja tuloa 10. päivään. Tämän päivän aihe on joulukortit, tai oikeastaan joulukorttipakotus. Siis ensinnäkin se, että niitä kortteja pitää lähettää joka helvetin ikisellä ihmisellä, jolla on vähintään joku niin kuin 4 samaa kirjainta sukunimessä. Ja sit jos sä oot mennyt just naimisiin, niin sit kaikki odottaa, että sieltä tulee jotain about sellaista jauhettuun norsunluhuun potettua Ledvalo Extravaganza-settiä. Ja sit sitä samanlaista niin kuin kotiteatterille varustettua pahvinalmaa pitäisi lähettää joka ikisellä niin kuin suvun huusolli ja jäsenelle, mitä vaan on olemassa, tai muuten tulee sellaiset turpajumpat ja raivoryypyt, ettei niinku mitään rajaa oksat pois niinku joulukuussa. Mut sit jos se sama pariskunta päättääkin lähettää sellaiset kaupan valmiskortit, niin sit alkaa semmoinen ulin, että nyt kyllä niin isolainen joulun henki ja oikeutta Bionikille, saatana. Mut jos päättääkin olla aina sveitsi tämän asian kanssa, eikä lähetä yhtään kellekään yhtään mitään, niin johan siellä vittu kostohimoinen Bertina täti oottamassa oven takana niinku heittotähtien muotoa leivottujen piparien kanssa. Että oikeesti siis mikään ei kelpaa. Siis kauheinta on, jos on niinku minä, joka toisinaan piirtää ja toisinaan myös onnistuukin siinä ainakin jollain tasolla, niin sit alkaa sellainen pakotus porukoiden suunnan, että nyt kyllä piirrät Aunikki sedälle ja Aunikkiina tädille kaikille kortit, ja sit aletaan uudistaa, että no en minä nyt tiedä, että onko tuo saapas oikean värinen ja no onko tuo nyt ihan joulunpunainen, voisit kyllä sieltä yhden lumihiutaleen tuonne ja no enemmän yksityiskohtia, joo vähän lisää blingiä. Että siinä taas sitten meneekin se koko joululoma, kun vielä joulun jälkeen niitä pitää piirrellä tolleen jälkikäteen. Että miettikää sitä niinku huikeita motivaation määrää ja kiirakorven lailla luistelevaa inspiraatiota, kun joku niinku pakottaa sut tekemään paskoja joulukortteja. Ja mä kyllä muutenkin vihaan valmiskortteja. Tai siis mä tajun ne niinku lahjojen kanssa, tai siis tavallaan, että siihen pitää kirjoittaa jotain, se pitää saada jollekin hienommalle alustalle se onnentoivotus. Mut sit kun lähetetään pelkkiä kortteja, niin oikeesti, siis joku on piirtänyt jonkun tuhnun, joku on printannut sen pahviin, ja sitten joku menee noukkimaan se jostain niin kuin City Marketin tai S-Marketin korttihyllystä semmoisella 20 sentillä, maksaa siitä sen rahan, kirjoittaa sinne hyvää joulua, terveisin, Ulla täti, lähettää sen postissa, maksaa siitä postimerkistä postinkantaja, vie sen, ja sitten minä tai kuka tahansa vastaanottaja vastaanottaa sen, katsoo sitä, että vau, tämmönen tuhnu, lukee sen tekstin ja heittää sen roskiin. Kaikki toi vaiva vaan, koska niin pitää tehdä. Nyt kun kaikki on siirtynyt avaamaan tälleen internet-aikaa ja pikkuhiljaa kuolee pois nuo, jotka eivät siihen aaltoon ehtineet, niin mä toivon, että tämä, niin kun, vaikka se onkin tosi kylmää tavallaan siirtyä sellaisista tunnelmallisista korteista, niinkin kylmän asian kuin vaikka joku Facebook-toivotus tai tällainen, missä vaan toivotetaan onnea, mutta se on jotenkin niin vaan sellaista paperin ja ajan tuhlausta. Ei nyt välttämättä rahaa, koska ei siihen nyt niin paljon rahaa meilleen oikeasti ostaa jonkun tosi hienon. Mutta ainakaan sitä ei tarvitse stressata, koska voi vaan sitten jouluaattona lähettää jonkun tekstarin, että hyvää joulua tai mitä ikinä. Ei tarvii miettiä silleen monta päivää, että joten no ehtiiköhän ne kortit nyt tulla ajoissa ja äläpöö. Mutta tota noin, siinäpä tämän päivän mietteet ja näkyillään taas huomenna. Ciao!